kotikylässäni Sodankylän Kärsilössä alkoi kiertää huhuja siitä, että maailman neljänneksi suurin kaivosyhtiö Anglo-American oli löytänyt meidän kylästä Euroopan suurimman nikkeli- ja kuparimalmion. Ja tämä tieto oli mittakaavassaan ällistyttävä ja siksikin, että tämä löydetty malmio sijaitsi nimenomaan natura- ja soidensuojelualueella. Ajattelin lähinnä sitä, että eikö täällä mikään ole suojeltua ja miten tarkoin valikoidusta luontoarvoiltaan ainutkertaisesta suojelualueesta voidaan yhtäkkiä tehdäkin kaivos. Ja ennen kaikkea, onko kaikki kaupan, jos tarpeeksi maksetaan ja eikö tällä röyhköydellä Suomessa ole mitään rajaa? Kuka se antoi luvan mennä sinne Kairaan? Tällä hetkellä kukkaan ei puolusta kylään. Ei muuta rikka. Kaikki muuta aivan. Jos joku tytöttelee, niin siitä vaan vapaasti. Ei se minua haittaa, että minä sitten yritän jollain muulla keinolla perustelemalla ja puhumalla ja näyttämällä, että minä olen oikeasti asiani takana, niin vakuuttaa sen, että vaikka minä olisinkin sitten tyttö, niin kyllä minulla silti on aika niin kuin vahvat mielipiteet, että ei minä ole ihan vietävissä kuitenkaan. Onko se Suomen etu, että meidän malmit viedään pilkkahinnalla, näiden kaivosyhtiöiden ei tarvitse maksaa suuria veromääriä tänne, ei ole siis mitään sellaista, mikä jäisi Suomeen? Vaan tämä yhtiö tulee ulkomaisten työntekijöiden kanssa ja vie meidän malmit, jättää meille vaan ne vauriot sinne meidän ympäristöön ja luontoon, ja lopulta se hyödyttää jotain toista maata.